Mä tulin tähän tallille nytten. Ja mä aloin laittamaan näitä heppoja iltaruokia. Eli tää on tällainen pikainen postaus mun kepparipäivästä ja tän on iltapäivä. Kirsikan ja sit tulee vielä pari muun heppon. Noin, sitten tulee vielä Barakin. No. Eli hepot saa nyt auringonkukan siemeniä. Ja mä jaan ne. Melodilla oli puoli desiä. Tuolla oli kokonainen desi ja Barakilla oli puoli desiä kanssa. Noin. Eli Barakin olen nyt syöttänyt ja varusteemme. Siinä noin ja sitten on noin. Ja niin. Mutta tää oli tällainen pikainen kokeiluversio. Tästä ei kyllä näe nyt yhtään mitään. Mutta ei siinä haittaa. Huomenna tulee aamuvastaus. Moikka!